Joo. Sehän on laavan taaja. Tästä ruveta nurmikkoa ja ajella tuossa vähän loppuun nurmikkoa ja näin nyt. Tässähän näitä näkyy näitä koptereita. Tiellä ei tosi ole tuo Phantomi sitten, mutta tiellä on näitä muita halvempia koptereita tuossa. Muille nyt ei oikein tiedä mitään. Tuostakin mä silloin se keskirunko, tukirunko hajosi. Joo, kalasteltu. Nyt on tosin kyllä ollut niin tuulinen tuo ilma, että ei oo oikein mitä tullut. Sain minä eilen yhden kuhan, mutta ne tullut sitten sinne kalastusvideoihin. Tai se kalastus, niistä, sehän on nyt ihan oma sarja se pottukalasta, niin niistä tullut aina erilliset videot sitten, että ei kehtoo niitä näihin vlogkeihin. Vlogit ja ne vittu erikseen sillä. Tosiaan siihen on sitten ollut yhteydessä tuohon Finspishin. Oliko se Fins vai Finis? Mutta joka tapauksessa, niin joka tekee kanssa, jos sehän ei tiedä kuin kalastusvideota, niin se laittaa mulle, kunhan se on tehtyä tuossa, niin kaksi käsiin tehtyä frogia. Ja ne on kanssa pintavieheitä, niin kuin on ne popperitti, niin se tekaassa on mulle pari semmoista ja sehän ruppaa niitä myymään, mutta palauttaa niihin sitten tarkemmin niissä kalastusvlogeissa, kun minä suojaan ja testit ja tämmöset. Niin tosiaan teillä on niin kova myrsky, katsokkepa, niin se repii tuosta ressukatouksesta, niin tuo lähti pielyne tuulen, no ei se tuulen mukka, kun se on tuonne tipahtanut vuo, mutta saanut repiittyä tuosta pieltä pois tuo tuuli. Teltakin on sillä vähän, mutta tämä melkoinen myräkkä se on ollut eilisenpäivänä. Katsokkeepa ihmiset. Mikä siinä on? Pupuun poikani. Niin on. Ja. Siinä meillä on noutaja. Ja sitten meillä on tällä pikkuinen pupuun poikani. Katsokaa mikä luonnon ihminen. Joo, minä sen jäniksen sitten vein tuonne pellon reunaan, että sinne päästin vappassa, niin kohta uudestaan pyöri tuolla. Kävepä pilikasemassa, että näkyisikö sitä jänistä. Ajetaan tuonne Mansonin pohjoispäähän nyt. Pensalot! Joo, pensavennoa loppu konnista. Sain nyt leikattua tuossa kerran. Tiellä se tosiaan juos. Leikkasin tuossa tiellä, se veteli ristiin rastiin tuossa pikkupupu. Se varmaan tässä asustaa, kuule. Viettelillä on aikaa. Voi pupu. No, eiköhän se pupu selviä. Teikka tässä tämän kummosempia pientä vlogia tähän lavantaihin ja lähden tästä ajelemaan pikkuhiljaa tuonne päärakennukselle, Mansonin päärakennukselle. Yes, it's good. We see in the next video. Okei. Okay.